Mestaruudet ratkottiin tänään Nurmossa. Naisten mestaruutta oli puolustamassa Helsingin IFK:n Maria Söderström, mutta viime vuoden miesten mestari Pasi Mattila ei ennakkoilmoittautumisesta huolimatta kilpailuun osallistunut. Juoksumatkana oli puoli maraton. Ja näin on startti tapahtunut täällä Nurmon koulukeskuksessa. Ja kaikkiaan 39 kirmaajaa lähti tuonne tavoittelemaan maantiejuoksun Suomen mestaruudesta. Tämän vuoden 3000 metrin hallimestarimme Turun Veikkojen Juha Helsteen numero 29 piti alusta lähtien hyvää vauhtia. Helsteenin kyydissä pysyi kuitenkin helposti nelinkertainen maratonmestarimme Liperin Taimen Yrjö Pesonen. Seuraavina juoksivat Santtu Mäkinen, Marko Vaittinen, Teppo Syrjälä ja Toni Paunonen. Viimeiselle 5 kilometrin lenkille lähdettäessä Pesonen oli siirtynyt kärkeen. Alkoi henkien taistelu, jossa maratonari pesi ratajuoksua. Pesosen loppuaika 1.07.08. Helsteen oli toinen, jääden Pesosesta tasan puoli minuuttia. Teivo Steijersin Santtu Mäkinen piti kolmannen sijansa, mutta hävisi voittajalle runsaan minuutin. Minkälainen harjoituskausi sulla on takana? No, mulla on hienosti kyllä tämä harjoituskausi mennyt, kun mä tähän kautta varten olen satsannut aivan tosissani, että vaimon kanssa olin 3 kuukautta Espanjassa ja siellä tämä pohja on luotu nimen, että pitkäaikaista kestävyyttä riittää. Naisten mestaruus oli kahden kauppa. Viipurin urheilijoitten Mari Niskanen, numero 117, siirtyi 13 naisen ryhmän vetojuhdaksi heti alkumetreistä lähtien. Viime vuoden mestari Maria Söderström seurasi helposti, mutta viime vuoden kolmosella Oulun Pyrinnön Maija Kukkohovilla oli vaikeuksia. Jo viimeiselle lenkille lähdettäessä Niskanen oli tehnyt ratkaisun ja voitti maalissa Söderströmin 14 sekunnilla. Kukkohovi oli kolmas, mutta hävisi voittajalle runsaat 3 minuuttia. Mihin tuo kilpailu Marian kanssa ratkesi? No, se ratkesi toiseksi viimeisellä kierroksella. Siellä tuolla oli sellainen hiekkapätkä. Kun se on Kimmo Sampi se alusta, niin mä jotenkin sain siinä vauhtia lisää. Plus, että mä sain tekniikan siinä takaisin vähän aloille, että se on välillä karkas. Takaisin talvisempiin asioihin. Yhdistö... Naispikajuoksu.